No moi, se on Ville. Jatketaan Undertale ja King Asgore meni äsken tästä ovesta sisään. Tulee King Asgore taistelu vaikka sinne. Tai tiedänkin sen, että tulee. Tää rupeaa peliä kohta olemaan. Kohta olen päätöksessä sitten. Continue, I see. This is it. Tämä on sitten tässä. Ready? Human. Goodbye. Mercy pois sieltä. Dodi. Tuossa kyllä helppo katsoa varmaan joku kohta, mistä ne menee ohi, mutta kunhan nyt emme tiedä tämän liikkeitä, niin kunhan nyt oppii näitä liikkeitä. Niin... Mitä tapahtuu? Ehtiä pois täältä sisältä. Tässä sieltä tulee. Ei. Yhtään ollut hereillä taas. Jätetään yksi glamburgeri taas. Miten tää nyt on niin hankalaa? Ei nyt! Nää pyörii! Nyt ei onnaa tuokaan.
Aha. Aha. So that is how it is. Tämä on se, miten tämä on. I remember the day after my son died. Muistan päivän, seuraavan päivän, kun poikani kuoli. Entire underground was dead. En ymmärrä kaikkea. Okei. Okay. Mä en viitti ruveta suomentaa näitä, kun mä suomennan kuitenkin väärin. Okay, please young man, this war has gone so long enough. Okay, you have the powers, no love. Take my soul and leave this cursed place. Fight. Mä oon tässä tappanut tähänkin asti kaikki bossit, mä tapan tämänkin. Kaikki on mörsinkin, jos voinut tehdä se mahdollista, tossa kertaa oli valita, mutta... Ja tämä flaua. Hehehe. So you finally get it in this world. It's kill or be killed. Mitä tää tuli alaku? Ei, mä tiedä tuliko tää alaku. Ei tullu. Aha. Ei he pysty tallentamaan. File erased. Oh. Howdy. It's me, Flowey. Flowey the flower. But now, with your help, he's dead, and I've got the human soul. Boy. And forget about escaping to your old save file. It's gone forever. Tuleepas tää nyt selittää tämäkin taas, joko mennään taisteluun. Flower with the flower.
Mennään sen suuhun. No hetkenä! Mitä tehdä? Oho. Oho. Eka kuolema tässä pelissä. Game over. Sä poisti mun tallennuksen nyt, eikö tää vaan jatkuu tätä taistelua. Jos mä nyt lopettaisin pelaamiseen, niin onko mun tallennus hävinnyt, kun sehän poisti mun tallennuksen. Tuli, että file erased. Mitäs nyt tapahtuu? Se alkaa vaan uudestaan. Tää pitää varmaan voittaa, se tallennus ei varmaan oikeesti löydy, jos mä nyt sammuttaisin vaan koneen ja löytyis mä sitä tallennusta sit enää. Mä en viitti testata. Hit! Moi! Tässä on kyllä meininki varmaan, että ei tässä niinku... kuolla nimenomaan vaan tälleen monta kertaa ja tää tulee aina uudestaan ja uudestaan. Ei tullu niinku mitään mahdollisuutta väistää nyt tämmöitä juttuja. Yhden menetti, kun sai yhden fightin siihen. Onko tää nyt vähän pitkällistä tälleen sitten tää homma? No mutta eihän sinne. Naura vaan. Just niin. Jos pitää tästä.
Mitäs nyt varoittaa? Okei. Semmosta meininkiä kyllä taas tää taistelu. Koittaa kuitenkin väistellä näitä vaikka vaan. Vai. Okei, mitäs nyt tulee? Käsiä. Missä akti siellä? Mä en kerennyt toinenpa ottaa, mutta esim. Sanoisin, että tämä on jotenkin aika ärsyttävä taistelu, jos sillä ei tässä oikein mitään järkeä, tämä on vaan tämmöstä. No! Siltä tulee palettitossuja. Menettää jo 15. Sieltä tulee nuket niskaan, ei nuket vaan nuke, siis niin kuin tämä mikä nuke, ydinpommi. Joo. Nuo tulet jopa väistää, että näitä ei väistä millään paittia. Piti kokeilla, pitääkö niitä oikeasti väistää. Bum bum bum. Miten se hyppää tolleen? Paistorasvaa tulee nyt paistinpannuista.
Nyt tulee kananmunia. Ja nuket. Fight, fight, fight! Semmosta säätämistä. Melekosta meininkiä, sanotaanko tämäkin taistelu. Aha. Act! Meilläpä tosta sai taas hirveästi tota helaa tuosta. Myös nyt tapahtuu. Ahaa, nyt sen defendi on tippunut nollaan. No niin, rupes menee sitä. Mä pitää mun silti väistellä noita juttujakin, yrittää väistellä. Tuli se vieläkin se kuolema sieltä. Mistähän tää niinku jatkuu? Jatko se tästä jo, että on niinku tää jo sillä se defense nollassa ja... No, ei tästä ei tuu yhtään mitään näitten väistelystä, että ei niitä varmaan tarkoitus hirveesti väistääkään. Kerää noita aina noita vihreitä, kun niitä tulee. Ja... painaa ton fightin, kun se tohon ilmestyy. Hope. Ja lukee, nää tuhos nyt viimeksi, taitaa tuhota tälläkin kertaa. Ei tuhonnut. No just. Melkein vaan kun ei yritäkään väistellä noita hakkaavan tapaittia ja kerätä noita aina välillä. Juurikin näin. No, no! This can't be happening. You... Mitäs? You idiots. Oho, sieltä tuli semmoinen.
But nobody came, boy. What a shame. Nobody else is gonna get to see you die. Kukaan ei tullut katsomaan, kun sinä kuolet. Mitä sä nyt keksit? Where are my power? Missä minun voimani on? Okei. Okay. Tarvinnut tehdä enää mitään. Tai mä tiedä, tarviiko vielä kohta tehdä jotain. Eikä sillekään mercy, sillekin vaan fight. I knew you had it in you. Tiesin, että se on sinussa. It's just a regular frog. Se on vaan tavallinen kukka. Okei, okay. Se on pitää tehdä. Eteenpäin. No niin. Oliko siinä Undertale? Taisi olla. By Toby Fox. Joo, siinä oli Undertale. Eipä siinä mitään muuta kuin kiitoksia vaan tästä videosarjan katselusta. Tämä videosarja päättyy tähän. Mutta kiitos tästä. Palaamme asiaan taas muiden videoiden parissa. Että joku vielä soittaa sille. Sans soitti. Honestly, I'm ashamed. Tää jatkuu vielä tää peli, mä oon loppuun esimerkiksi jatketa. Yhtään jaksa taas lukee, mitä tässä niinku painelee ohi vaan. Klik. Joko nyt loppu? Nyt taas loppu. Joo, press any button, nyt mentiin alkuun. Kyllä. Ei se poistunut näköjään mun tallennusta, se on se siellä näköjään vielä, mutta nyt sitten. Nyt loppuu tämä video. Kiitos tästä vielä kerran uudelleen ja palataan taas asiaan, joten hei hei, siinä oli Undertale minun pelaamana, joten moro.